kun varmaan niin kuin saatettiin vaikuttaa tosi onnelliselta ja ihanalta perheeltä niin ulospäin välillä. Meillä oli joku riita. Joku iso riita taas jostain. Villellä oli jäänyt sähköposti auki ja siellä oli semmoinen pikaviesti. Muistan myös toivoneeni jossain vaiheessa, että voi kun jäisin kiinni tästä. Meistä kumpikaan ei tiennyt sen päivän aamuna, että se tulee tapahtumaan tänään. Mä halusin vaan nopeasti asunnon ja mahdollisimman läheltä jonnaa, että lapset tajuaa, että mä en niin katoa sieltä. 7. päivä marraskuuta meille. 21 päivää äidille. Äiti, mä haluan itse tällaisen hääpuvun. Ai, meneekö mennä naimisiin? En todellakaan. Mut jos mä joskus teen elämäni virheen ja menen naimisiin, mä haluan tällaisen. Available now on video on demand.